Heitä kiertää. Onks tää jotenkin ihmeellistä, että pajapää hukkaa pesän tai jotain? Ei kyllä. Tää on ihan normaali, ottakaa rauhassa. Voi vittu. Nyt mä en enää tiedä Ei se mitään. Käytetään tuon sivulla. Mutta onks kellään folioa tai mitään, että vois tehdä oman pesän? Missä oli folio? Tossa folio, siinä on folio. Folio. Niin folio. Tykötarpeet valmiin. No joo. Oi kun tulee hyvä tuoksu. Älä. Metsä tuli valmiiksi. Pitäis tehdä pari... Eikä. Siinähän on tämmönen. 4-8. Kyllä me pajapäät kaikki. Hei! Veittisikö joku kiikuttaa tän tonne? Sieltä tulee! Onko väki? Täällä on vähän vanhoissa laidassa. Tää on aika monta. Joo. Joo. Siis täällä näissä kamerat huutaa hosjana. Hyvä pudin kärry! Heitä mulle jotain. Ei tässä oo mitään. Niin, saadaan. No niin, ja sitten mä menen tuonne rappuselle ottaa, jos mä